Jaha, morjesta taas. Täällä ollaan naapurisänän kanssa. Meillä on bileet. Väkiä on hirviästi. Ainakin sääski. Niin jo. Ei muita olekaan paljon kuin sääski. Mutta tuossa tulin tuolta naapurikelta Pulukkilasta ja kävin siinä naapurisännälläkin juttelemassa. Ja niin kotia sitten pitkä matka toista niin kävelin, niin postilaatikolla kävin, niin oli tullut katsoja postia. Siinä vähän kilisee jo. Voitte aavistella mitä siellä on. Mutta siellä oli tämmöinen paperi, jossa lukee, että naapurin isännät. Hyvää juhannusta. Kiitoksia vain. Kiitos. Samoin sinne. Tehkää hellepäivänä makutesti. Terveisin naapuri. Tämä on joku toinen naapuri. Niin. Ja no en tiedä, ihan hellepäivä, mutta ihan hyvä päivä. Joo. Niin, juhannustesti. Niin, nyt on juhannuspäivä. Niin katsotaanpa, täällä on kaksi juomaa. Ja nämä on molemmat on Isokallan panimosta. Eli se on tuolla Kuopiossa, jos joku ei tiedä. Niin, onko meillä ollut ennen Isokallan panimosta? No onhan niitä periaatteessa no Luipakka on. Niin. Ja onko Roipakka ollut? On ollut. Niitä samoja just. Tai niin kuin sama firma. Niin. Tämä on olut vehnäpukki. Montako prosenttia? Tämmönen on pullo. Tässä on prosenttia. 8. Oho, on väkevä. On väkevä. Tämä on saakohan sitä myydä kaupassa kohta tuon? Niin. Ruokakauppa. Niin. Niin, ne hallitushan nyt alkaa sitten. Mm. Willow Crows Karpalo Lonkero 5%. Eli Crows on eikö se ole tuo, onko se tuo teeri? Vai mikä se? No, semmoinen kuva on tuossa. On, mutta mikä tuo Willow on? Willow? En mä tiedä. Sehän on niinku Willowhan on niinku ihmisen nimi. Katsotaan myöhemmin Googlesta, että tuolta videon tiedosta sitten. Tai niin. Jostakin näin. Laitetaan tekstit. Niin, tämmöinen kuva on kuitenkin. Mä kun nautin ton takaa tässä. Joo. Tämä hyttyskierukka muuten sitten, jos savut nousee tuosta. Niin. Saksalaistyylinen tumma olut on tämä. Joo. Täälläkin vahva ja maltainen olut, jonka mausta löytyy vehnäololle tunnusomaista. Ei tuosta saa selvä. No kuitenkin. Tässä on metsänmaku rikkaimmillaan uudessa Isokallan long drinkissä. Nouti esimerkiksi retkellä luonnon, no nyt me ollaan retkellä. Niin on. Retkellä luonnon helmassa tai tuo luonto kotiisi pitkän päivän jälkeen tämän pirskahtelevan juoman avulla. Rehdisti savolainen. Panimumme perustettiin vuonna 2013 Savon sydämen Kallaveden liepeille vaikutteita olusiin me haemme niin maailman vilskeestä kuin savolaisesta rennosta elämänmenosta. Oluumme ovat suodattamattomia ja lisäaineettomia. Minä olen yhden kerran käynytkin siellä. Joo, mä en ole. Joo, niin kumpi me ensin? Otetaanko tämä olut? Mä veikkaan tämä. Tuo lonkero on minun makkuun paremmin, niin se sitten huuhtoo tämä oluen pois, mutta katsotaan nyt. Tummahan tämä on. Jep. Kotikaljalle. Pistetäänkö tasajakoon? Pistä vaan. Kotikaljalle ainakin haisi. Hiivat vielä. No niin, pohjat sieltä. Joo, ihan kotikaljalle. Maistuu. Joo, kotikaljalle. Just niin, koska kotikalja. No maistuu joo. Tietysti vähän sen verran vahva se niin, olut 8%. Mutta mä joskus jotakin 8% juonut jotakin olutta ja hirviän pahaa, en saata juo. Joo. Tämähän nyt ei niinku maistu semmoiselle. Ei. Niin vahvalle olut. Kun normaalisti nämäkin on nämä kaupan oluet, niin ne on tuossa 5% kahta puolta. Mm. Suurin piirtein. Joo. Ja kyllähän tämä pikkulasiin menee. Mutta hei, muuten itikat rupesi häipyä. Niin rupesi. Nyt kyllä se auttaa tuo. Joo, nyt alkoi tehuamaan. Annapa tuo toinenkin palaamaan. Sekä on sammunut mukaan. Se sammuu. Joo. Niin.
mikä on tuomio tästä? No en tiedä. Varmaan joka tämmöisestä tummista tuota tykkää, niin varmaan on ihan hyvänkin tuomio, mutta itse en kyllä tämmöisiä niinku ole joka päivä ostamassa. Että, joo, en minäkään. Että, mutta ei tämä sinänsä ihan varmasti ok. Joo, oh, siis sillä lailla mallakin mennyt, että kun se ei ole niin vahvan makune, oluen makune. Viiden pullon jälkeen alkaa menemään ihan reippu. Niin. Joo, se meni. Joo. 4% mieheen meni, katsokko puoliksi. Niin se on, eihän tämä ole, joo niin, se täytyy tietysti. Niin, entä jos olisi 2 pulloa, niin sitten no se on niin, sitten olisi 8. Niin, tästä ei tule kuin 2,5. Niin. Puoli tuota. Tää kiireellä juotamaan menee elokuussa vanhaksi. Ai ja. Ei ole ennen kuin 2 kuukautta aikaa, 1,5 kuukautta aikaa. Keretäänkö me? Niin. Joo, tuo olut oli nyt semmonen, varmasti semmonen. Jos ei hirviä vahvusta tykkää, niin. Ei tämä niin paksua siirappia ollut kuin se luipakka. Minun mielestä. Niin, se luipakkahan oli minusta oli parempaa kuin tämä. Luiko? Siis se on niinku semmoista, sä et sitä hirveästi tykännyt, mutta niin, minusta se oli niinku, se oli vielä semmoista niinku, se limukkamaisempaa tai semmoista. Miedompaa olutta. No, tämä mä uskon. Se roipakka oli kanssa. Se oli parempaa, se oli parempaa se roipakka. Eli Karpalo Lonkero on tämä ja tämä on varmasti Sä oot kannattanut tämmösiä lonkkoja. Joo, kyllä, mutta eri firman. Mikä se oli meillä se, mitä me testattiin silloin aiemmin se yksi lonkko? Tuossa sinun takapihalla. Se oli se hillalonkero. Niin olikin joo. Hillalonkero ja sitten oli se, mikä se oli silloin se, mistä se tiiviste, mitä juhtiin. Se oli klöki. Klöki tiiviste, niinhän se on. Joo, tämä on. Tämä on niin kuin mehu. Niin jo. Karpalo Lonkero. Joo, tämä on tämähän nyt on. Joo, tämä on selvästi niinku. Jos valita pitäisi, niin tämä ennen ehdottomasti. Ja minä olen, niin kuin varmasti moni tietää, niin minä olen aika huono noita oluita juomaan. Niin vaikka ne olisi kuinka hyviä, niin ennen minusta koskaan niin tosi hyviä ole. Että tämä onkin juomalla jo. Eh. Mutta tämä nyt menee. Tälle ihan 5/5 varmasti tälle. Joo, niinkö on kova? Joo. No on tämä kyllä, siis. Joo, ja se tämä oli se, on ihan jees. Oliko se nyt silloin hillalonkero vai lakkalonkero, kummipäin se nyt olikaan, niin ne on kans kyllä ihan hyviä. Ja sitten nyt on semmoistakin on tuolla kuin tytti, tyrnilonkero. Joo, sitä en ole. Joo, se on tyrnin varjosta tehty. Se on ihan hyvä makusta sekin. Joo. Että niitä on keksineet näitä makuja. Niin, ja mukaan kun marjoja keksivät. Niin, nämä onkin tämmöiset marjalonkerot parempia mielestä kuin ne perus. Joo. Ne on vähän semmoisia mehumaisia. Joo. On. Joo. Ihan hyvät oli Katsojapostit. Katsojapostit naapurilta. Kyllä niin. Meillä Eppäilys on tästä. Kiitoksia. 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 Niin. Joo, ja me ollaan tutkivaa journalismia tehty. Ennen kuin mennään parasta päivämäärä umpa, jatketaan juhannusta. Kiitoksia katsojille ja naapurille. Kiitos. No niin, palaat. Moro.